skydive. What's up? Näin, tervetuloa Vaasan laskuvarjokerholle. Ja... Kiitos, kiitos. Mitäs sä oot meinaat touhata nyt seuraavaksi? No nyt olisi pieni hyppy niin seuraavana. Ja tätä mä oon oikeastaan suunnitellut nyt noin 40 vuotta. Oho. Eli nyt on se päivä sitten. Kyllä, ja hieno päivä tuli. Parempi aivoi toivoa. Kyllä, kyllä, jos 40 vuotta suunnittelee, niin tuolla on päiväkin tällään. Ja poika tuli ehjänä alas. Niin kyllä. Joo, ensin kokeilit sillä, että uskaltaako itse, kannattaako lähteä vai? Joo, laitetaan niin kuin jäät, niin kuin naiset jäälle ja näin. Kyllä, kyllä. Yes. Ei mitään, hieno homma. Mennään katsoa seuraavaksi kone. Okei. Okay. Kiitti. Näin. Kiitos. They will catch you running, coming from a vision fence. Korkeutta noin 2 kilometriä matkalla 4 kilometriä hyppäämään lentokoneesta pihalle. Mikko on fiilikset? Sekavia voisi sanoa. On se vähän niin kuin hölmö hypätä toimivasta koneesta. Mut nyt se on näin. Ei tää niin toimivaa. Onko jotain terveisiä, jota haluaisit sanoa? Ei kai, ne on sanottu jo. Ei mitään, me otetaan vähän lisää korkoa, lähdetään ulko olemaan. Suunnilleen, niin näin on hyvä. Lately I can see the colors, changing my invisible face. Wanna make it something you are gonna regret. It's a little hard to breathe when you're down here, suffocating on the memories of your bullshit. It's not something that you wanna remember, I swear this is something that you wanna forget. If you think that you're alive right now, keep dreaming. I swear I'm never gonna let you wake from this. 3, 2, 1. If you think you'll break me down, I'm loving when you call me out. You're running in circles now, but you got nowhere to hide. You better say your last goodbyes and wipe the tears from your eyes. Too late to apologize. Now you got nowhere to run, nowhere to hide. Welcome to my wicked world of illusion. Wanna make you disappear, but I know you won't. In the madness of the smoke and confusion, now you see me. It's not something that you wanna remember, I swear this is something that you wanna forget. If you think that you're alive right now, keep dreaming. I swear I'm never gonna let you wake from. If you think you'll break me down, I'm lonely when you call me out. You're running in circles. Yes. Yes. Mikä fiilis näin hypyn jälkeen? Näin hypyn jälkeen niin on vaikea niin kuvata, niin minkälainen fiilis on. Pirun hyvä ainakin. Niin. Hieno juttu. Hei, auta isä ukkonsa ylös. Niin. Tosi hieno. Onneksi olkoon niin kanssa laskuvarjokasta. Se oli hyvä, mutta se maisema kaikin kanssa oli oikein. Kyllä.